Kestävyyssukkula juoksussa mitataan maksimaalista kestävyyttä. Testissä juostaan 20 metrin matkaa edestakaisin kiihtyvällä nopeudella aina uupumukseen saakka. Testin suorittamista varten tarvitaan tasainen ja pitäväpintainen, vähintään 22 metriä pitkä alue, CD-soitin ja kestävyyssukkulajuoksun ääninauha. Lisäksi tarvitaan teippiä ja kartioita tai muuta juoksualueen merkkaamiseksi sopivaa. Ennen testin aloittamista merkataan testialueelle selkeästi testin kääntymisviivat sekä niin sanotut kontrolliviivat 3 metriä ennen kääntymisviivoja molempiin päihin. Testialueen kokonaisleveys määräytyy yhtä aikaa testiä suorittavien henkilöiden lukumäärän mukaan. Juoksualustan leveys on oltava jokaiselle juoksijalle noin 1 metriä. Testin aloitustilanteessa juoksijat seisovat jommankumman kääntymisviivan takana rivissä, kukin omalla juoksukaistallaan. Testi aloitetaan ääninauhan ohjeiden mukaan. Sukkulajuoksun aloitusvauhti on 8 kilometriä tunnissa. Vauhti nopeutuu minuutin välein 0,5 kilometriä tunnissa. Testissä juostaan siis 20 metrin matkaa edestakaisin siten, että kääntyessä vähintään toinen jalka ylittää kääntymisviivan tai ainakin koskettaa viivaa. Mikäli juoksija on kääntymisviivalla ennen ääninauhalta tulevaa seuraavan sukkulan aloitusmerkkiä, tulee hänen odottaa äänisignaalia ennen uuden sukkulan aloittamista. Mikäli äänimerkki kuuluu ennen kuin juoksija on ehtinyt kääntymisviivalle, tulee hänen juosta merkkiviivalle saakka, kääntyä terävästi ja pyrkiä ehtimään seuraavalle kääntöpaikalle hyväksyttävästi. Kun juoksija myöhästyy 2 peräkkäisen sukkulan ajan kääntöpaikalta niin, ettei hän ehdi äänimerkin kuuluessa kontrolliviivalle saakka, on suoritus keskeytettävä ja laskenta lopetettava. Testitulos ilmoitetaan juostujen sukkuloiden lukumääränä. Testitulokseen ei lasketa enää keskeytykseen johtanutta sukkulaa, eli toista peräkkäistä virheellistä suoritusta. Testissä käytettävä juoksualusta on vapaasti valittavissa, kunhan vältetään liian pehmeitä, epätasaisia ja liukkaita alustoja. Testijuoksu kannattaa pyrkiä juoksemaan aina samantyyppisellä alustalla ja käyttämään samantyyppisiä jalkineita. Se helpottaa seurantaa ja antaa oikean kuvan kehittymisestä. Testin valvojan on erittäin tärkeää painottaa testattaville, että testi keskeytetään välittömästi, mikäli testattava tuntee epämääräistä ja kohtuutonta rasitusta.